ykköseksi. Ja kakkoseksi tipahtaa siinä noin puolen sekunnin päähän 50 Hanna-Leena ja Ilona. Seuraavana lähtövuoroon Agility Turun Veli-Pekka Suuronen Kääpiö Villakoira Ellalla. ATT sijoittui tuossa minien kilpailussa eilen sijaluvulle 13. Ja tämä Veli-Pekka ja Ella eivät ole siinä joukkueessa mukana. Erittäin hienoa menoa. Johtoaikahan on nyt sitten tuo Jannen ja Toppen 32 ja 25 Hanna-Leena ja Ilona kakkosena ja Anu ja Tuittu kolmantena. Ja näin pari maaliin ajassa 36 ja 25 sillä